Tervetuloa mun 2.0 Journeyin ensimmäiselle videolle. Mun nimi on Essi, mä oon tanssija, tanssinopettaja, valmentaja, yrittäjä. Mun elämä pyörii hyvin paljon tanssin ympärillä ja se on mun rakkaus. Nyt mä aion aloittaa vuoden mittaisen 2.0 Journeyin, joka on käytännössä sitä, että mä aion haastaa itteeni tanssin ja mun mielen kanssa enemmän kuin koskaan. Mä haluan ottaa selvää, että missä mä oon vuoden päästä, jos mä laitan 2.0 vaihetta kehiin. Mä haluan tänä vuonna tanssia enemmän kuin koskaan, haastaa itseäni kehittyä enemmän kuin koskaan. Mä toivon pääseväni esiintyä mahdollisimman paljon, treenaa ulkomaille. Odotan innolla, mitä tää vuosi tuo tullessaan. Ja ennen kaikkea mä omistan tämän matkan sille pikkutyttö Essille, joka mussa on edelleen ja joka silloin pienenä, sillä oli isoja unelmia, se rakasti tanssia ja se se unelmoi siitä, että vitsi, että haluu niin kuin tehdä tanssilla jotain. Niin mä omistan tämän vuoden sille pikkutyttö Essille. Ja myös yksi syy, miksi mä haluan nyt haastaa itseäni tälleen, on se, että mä pystyn siihen. Vuosia sitten mä olin tilanteessa, että se olisi ollut vaan kaukainen haave. Mä olin tietämättäni elänyt sillä tavalla, joka vaan kulutti mun kehoa liikaa. Mä luulin, että mä teen oikeita asioita syömisen treenin puolella, mutta mä oikeasti elin sillä tavalla, että mä vedin itteni jatkuvasti piippuun ja mun keho alkoi oireilee, mä aloin palautua yhä huonommin ja huonommin. Mulla alkoi tulla flunssakierteitä yhä useammin. Jos mä yritin lisää vaikka treenimäärää, niin mulla alkoi heti polvet ja nilkat ja selkä kipuilee. Mulla oli tanssitunnilla sellainen hidas ja voimaton olo. Mä halusin ymmärtää silloin, että minkä takia mä olin siinä pisteessä. Mä aloin opiskelemaan, kouluttautua ja kokeilee, testailee eri asioita. Ja nyt vuosia myöhemmin mä oon siinä pisteessä, että mun keho palautuu nopeammin kuin koskaan. Mä pystyn treenaamaan enemmän kuin koskaan. Mä jaksan enemmän kuin koskaan, mun mieli on valoisampi kuin koskaan, eli käytännössä mä oon parhaimmassa kunnossa kuin ikinä. Ja se ei ole sattumaa, vaan se on sen summa, että mä oon opetellut rakentaa rutiineja ja elämää sillä tavalla, mikä tukee naiskehon hormonitoimintaa, hermoston toimintaa tai hermoston tasapainoa ja sitä, mitä tanssia tarvii. Ja tää on se, missä mä nykyään saan myös auttaa muita tanssiharrastajia, naisia. Ja nimenomaan tämä tapa, miten mä tuun toteuttaa tämän tulevan vuoden, eli se avain siihen, että mä pystyy lisäämään treenimäärää ja silti palautuu siitä hyvin. Se avain siihen, että mun keho kestää tämän niin kuin kuormituksen, mun mieli kestää tämän kuormituksen, niin mä tuun käyttää sitä samaa menetelmää, mitä mä käytän mun valmennuksessa, mikä on toiminut mulle aiemmin ja mikä on toiminut mun valmennettaville. Mutta mä tuun viemään sen uudella tavalla testiin, eli niin kuin 2.0-versioksi, eli mä tuun optimoimaan entistä enemmän palautumista, ravintoa, mindset-treeniä, lihaskuntotreeniä, kehohuoltoa. Mielenkiinnolla lähden nyt itsekin seuraamaan, että mitä tästä tulee. Siitä mä oon satavarma, että tulee haasteita. Tulee henkisiä ja fyysisiä haasteita. Se on satavarma. Niitä tulee joka ikisellä muutosmatkalla. Tätä mä aina toitotan myös mun valmennettaville, että niin kun niitä tulee ja niitä voi jo odottaa. Mutta se merkkaa tosi paljon, että millä asenteella ne ottaa vastaan. Ja totta kai niin kun se vituttaa ja siinä hetkessä se tuntuu ihan hemmetin vaikealta. Henkisesti varsinkin useasti, mutta jos ne pystyy ottaa niin kuin sillä tavalla vastaan, että ne tulee opettaa jotain, siinä vaiheessa se on ehkä vähän eri lähtökohta ottaa niitä vastaan. Mutta nyt lähdetään kohti Journeyin ensimmäistä viikkoa. Muutama päivä vielä perustöitä tässä. Mä käyn salilla, mä käyn hieronnassa, availen vielä kehoa ennen kuin me keskiviikkona lähdetään Lontooseen. Eli viikko Lontoossa. Tanssia, mennään siellä paikallisille tunneille ja ai että ei voisi olla parempi aloitus tälle matkalle.
Okei, eli tässä oli maanantai-aamu ja nämä pari päivää tosiaan meni lähinnä töiden parissa vielä. Sitten mä kävin kaupasta vähän hakea eväitä mukaan matkalle ja pakkailin. Sain kaikki korotkin mahtumaan reppuun. Mä otin myöskin piikkimaton mukaan ja hierontapallon, millä mä saan hierottua jalkapohjia esimerkiksi tai jumisia lihaksia, niin se on kyllä semmonen, mitä mä otan aina mukaan reissulle. No niin, mulla on täällä tämmönen Operation. Mä ostin tämmöset geelipohjalliset ja sitten tällaiset, mitkä voi laittaa tänne kantapään kohdalle, koska nämä on ihan pikkasen liian isot ja lähtee mun jalasta, niin mä toivon, että näillä homma hoituu. No niin, täällä on 28. keskiviikko-aamu. Ja pakkailut on tehty. Mä kävin eilen vielä hieronnassa. Eilen oli kunnon hulinapäivä, mutta vitsi teki hyvää. Otin alakroppaa erityisesti. Nyt mä lähden hissiin ja kohti lentokenttää. Mä oon niin innoissani. Let's fucking go! Okei, sit haettiin kahvit, päästiin lentokoneeseen ja Robinin kanssa sit suunniteltiin, että mitä tunteja halutaan ottaa tulevalla viikolla. Sitten päästiin Airbnbihin kirjautuu. Tää oli paljon kivempi Airbnb, mitä meillä oli viimeksi. Oltiin tosi tyytyväisiä, saatiin siellä tehtyä vähän ruokaa ja siitä sitten pakkailut ja lähdettiin illaksi tunneille. Ja siellä menikin sitten loppuilta melkein kokonaan. Tuntien jälkeen me suunnattiin yleensä aina ruokakauppaa, sieltä vähän iltapalatarvikkeita ja sitten kämpille. Sitten joka illan homma, eli korot vähän tuulettumaan. Tää on meidän hieno taideteos, voisi laittaa vaikka johonkin museoon. Sitten muutoin joka ilta tuli tehty hyvin samat, mitä kotonakin arjessa joka päivä, eli lämmin suihku ja sen jälkeen liikkuvuusvenyttelyliikkeitä jonkin aikaa. Vähän vaihtelee, että miten paljon mikäkin ilta, mutta ainakin jotain joka ilta. Aamut mä aloitin hyvin samalla tyylillä kuin kotonakin. Mulla on tietty mindset-harjoite tai niinku tietyllä tavalla viritän mun mieltä aina aamuisin ja palautan mieleen mun visiota. Ja mä puhun tästä ehkä joskus myöhemmin lisää, mutta sitten totta kai aamupala. Ja sitten me kirjoiteltiin vähän niin kuin treenipäiväkirjaa meidän läppäreille. Eli listattiin esimerkiksi, pohdittiin, että mitä haluaa muistaa vaikka eilisistä tunneista. Tuliko jotain oivalluksia, tuliko jotain oppeja. Mitä haluaa ehkä erityisesti ottaa fokukseen itselle seuraavaksi tai tälle viikolle tai tulevaisuuteen tanssiin liittyen jne. Niin tää oli jotenkin tosi kiva. Sitten käytiin yksi päivä vähän kaupoilla kiertelee ja mä tein vähän läppärillä kahvilassa hommia jonkin aikaa ja sitten taas tanssitunneille loppupäiväksi. Lauantaina oli sitten vähän spessumpi päivä, eli käytiin jo päivällä tunneilla, sitten vähän viinille ja sitten me oltiin hankittu Magic Mike live-showhun liput ja voin suositella, tää oli hyvä. Oli ihan älyttömän hauska ilta. Seuraavana aamuna oli vähän ehkä tahmeempi fiilis, kun unet jäi pikkasen vähemmälle, mutta sieltä se lähti sitten rullaamaan ja ilta meni taas tanssitunneilla. Täällä me käytiin ekaa kertaa tämän reissun aikana Beisillä tanssimassa ja tämän lähellä on tämmönen ihana siltaspotti, joka palauttaa mulle aina muistoja. Ja niin kävi nytkin. Laitoin äsken storyin. Kaivoin viime vuodelta sellaiset storit, mitkä mä olin tehnyt yhdestä paikasta tuosta Beisin läheltä. Mikä mulla on, aina kun mä oon ollut Lontoossa, niin jotenkin mä siitä paikasta muistan niitä ihania hetkiä. Ja jotenkin kiitollisuutta tulee niinku siinä paikassa mieleen. Tuo on sellainen silta. Mä voin koittaa laittaa tähänkin sen. Siinä hetkessä, kun jäätiin tunnin jälkeen katsoa sitä aurinkolaskua, niin tuli jotenkin niin vahvasti semmonen, että vitsi, että mä oon niin kiitollinen siitä, että mä saan kokea tällaisia hetkiä ja että mun keho kestää, koska se ei oo ollut. Aikoinaan mä en olisi voinut lähteä tällaisille reissuille
mun keho ei olisi kestänyt, se ei olisi palautunut, mä en olisi jaksanut. Et mä huomaan niin selkeän eron esimerkiksi viime vuoteen siinä, että miten paljon nyt jaksaa enemmän ja palautuu paremmin ja niin kuin, että mä oon tehnyt oikeita asioita. Mutta se kiitollisuus niin kuin, tuli jotenkin mieleen siinä samassa kohtaa. Ei samalla sillalla. Niin tää mun reaktio tuli siitä, että mä kaivoin ne viime vuoden storit. Siinä oli biisi Lana Del Reyn Young and Beautiful, jota me tehtiin viime vuonna silloin samana päivänä, samana iltana tunnilla. Se hetki edusti mulle niin sitä niin kuin vapautta. Koska aikoinaan mä en kokenut olevani vapaa, koska joku rajoitti mun tekemistä jatkuvasti. Joku rajoitti sitä, se pelko ja se, niin kuin, että mun keho ei kestänyt. Se, että mulla oli flunssaa jatkuvasti, se, että mä en voinut oikein suunnitella mitään, se, että mun olo oli ihan paska. Ja mä en päässyt eteenpäin mun tanssiunelmissa, koska mä en voinut treenaa kovaa. Ja se vapaus oli se, mikä mulla tuli niin kuin siinä koreoa tehdessä mieleen viime vuonna. Ja nyt täällä on tullut niitä hetkiä. Koska siis tanssi on se, missä mä tunnen olevani eniten elossa. Et täälläkin on monta kertaa tullut sellaisia hetkiä, mitä mä oon koittanut niin kuin painaa mieleen. Että Essi, muista tää, paina tää hetki mieleen. Tullut sellainen ajatus, että ai niin, tältä tuntuu, kun sul on se sun niin kuin liekki niin helvetin vahvasti. Että siinä tuntee niin kuin samaan aikaan vapautta niin vahvasti, että sä oot niin kuin kotona, iloa. En mä osaa kuvailla muuten kuin se, että se sun niin kuin liekki on, niin kuin liekki roihuaa, se mikä sun sisällä on. Eri ihmisillä se on eri asioita kohtaan ja eri tilanteissa, mutta et mulla se on 100% tanssiessa. Tulipas höpöteltyä nyt pitkästi. Sitten ollaan seuraavassa aamussa. Mä koitan aamuun kanssa saada edes pienesti jonkinlaista liikettä, varsinkin jos on ollut treeniä paljon viime päivinä, niin jotenkin ihan eri olo sen jälkeen. Tässä on mun hyvin yksitoikkoisen näköinen lounas. Tässä puuttuu vielä riisinuudelit ja kastike, mutta tässä vaiheessa oli kaapit aika tyhjillään, eli joutui menee sillä mitä on. Sitten mulla oli mukana jonkin verran näitä välipalapatukoita, mitä mä olin Suomesta ottanut mukaan, ja toki siis käytiin useasti aina ennen tuntia kaupan kautta ja haettiin sieltä sitten lisää jotain helposti sulavaa, nopeata syötävää mukaan tonne tunnille. Sitten mulla oli näitä elektrolyyttijauheita mukana, sekoittelin niitä juoman joukkoon tai veden joukkoon. Ja yleisesti niin tämän reissulla tai yleisesti, jos on kova kulutus, jos niin kulutus mulla nousee, eli treenaa monta tuntia päivässä vaikka, niin mä koitan erityisesti kiinnittää huomioon siihen, että mä syön enemmän ja juon enemmän, niin pysyy homma kunnossa. No niin, sitten on kämpille taas saavuttu. Mä oon täällä mun kantalopemelonien kanssa. Mä ajattelin, että vetelen näitä vähän ennen kuin menen suihkuun ja sitten menen nukkumaan. Mutta sitä piti tulla kommentoimaan. Et mä huomasin, että mulla oli tänään tosi vaikea päivä niin kuin mielen kanssa. Et tuntuu, että kroppa kestää, palautuu tosi hyvin, jaksaa tosi hyvin. Mutta tänään huomasin, että mieli, mä en tiedä, että oliks niin kuin jotenkin mielen kapasiteetti käytetty tai mitä. Mutta mä huomasin, että ekalla tunnilla niin mä opin sen koreon ihan hyvin. Mutta sitten jossain vaiheessa, ja kun tehtiin musiikilla, niin ihan fine. Jossain vaiheessa se vaan niinku puolet siitä katos. Ja sit mua alkoi turhauttaa. Mua ei nykyään yleensä niinku silleen ala turhauttaa, jos mä unohdan jotain pätkiä tai niinku en opi jotain pätkää tai jotain. Niin se ensimmäinen tunne ei ole nykyään turhautuminen. Koska mä tiedän ja mä oon opettanut mun mieltä myös siihen, että mitä niinku rennommin niin kuin tunnillakin ottaa ja mitä enemmän sä annat itsellesi luvan mokata ja unohtaa ja niin kuin olla keskeneräinen ja olla siellä oppimassa nimenomaan, eikä olla niin kuin vaatii itseltäsi mitään, että sun pitäisi osata täydellisesti kaikki heti, niin sitä helpommin sä muistat, sitä helpommin sä opit, sitä helpommin sä sisäistät, sitä niin kuin hauskempaa sulla on. Ja mä tiedän tämän. Mut sit mä jotenkin, niin kuin, että kun mulla tuli se turhautuminen, niin mua alkoi turhauttaa se,
että mulla tuli se turhautuminen. Ja sitten mä jäin siihen kiinni. Ja sitten niinku, siitä tuli semmoinen kehä. Niin tää oli tosi mielenkiintoinen huomata, että se turhautuminen tuli, sitten mä alkoin turhauttaa, kun se turhautuminen tuli, ja kun mä huomasin, että mä jään siihen kiinni. Ja sen takia niin kun mä unohdan jatkuvasti ne kohdat, enkä saa niin kun napattua sit uudestaan kiinni. Mutta joo, että tää oli mielenkiintoinen päivä. Ja se jäi vähän päälle sitten siihen seuraavallekin tunnille, ei niin pahasti, mutta kuitenkin mielenkiintoista. Joo. Sitten hypättiin muutama päivä eteenpäin. Tämä on tiistai, viimeinen päivä, jolloin vielä käytiin tunneilla ja sitten seuraavana aamuna lennettiin takaisin Suomeen. Ja ei olisi millään tehnyt mieli vielä lähteä, oli aivan huikea viikko. Ja oli ihana myös jotenkin havahtua siihen, että miten paljon vuodenkin sisällä mun kehon palautumiskyky on nopeutunut. Pystyy treenaamaan paljon enemmän määrällisesti kuin ennen. Ja saatika sitten, jos vertaa muutama vuosi sitten, niin en olisi voinut kuvitellakaan, että jaksaisin niin kuin viikon putkeen käydä joka ikinen päivä tunneilla ja silti oli sellainen olo, että keho niin kuin jaksaa. Ja toki siis vaikutti mieleen, niin kuin sanoinkin, niin ihan luonnollista, että kun kuormitus nousee, niin ihan varmasti vaikuttaa myös mieleen. Mutta siitäkin oppi taas lisää. Ja mä sain tosi paljon irti tästä 7 päivästä ja siitä ehdottomasti sitä, mitä lähdin hakee, eli haastetta, epämukavuusaluetta. Ja loppusaldona mä laskin tuossa, että tanssia tuntimääräisesti tuli noin 23 tuntia näihin 7 päivään, eli noin 3 tuntia tuli tanssittua päivässä. Tässä klipissä vielä mä olin just saapunut Suomeen ja tein itselleni pizzaa. Olin saanut sen uunista ja pistin jonkun sarjan pyörimään ja ai että, oli ihana. Mut kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavalla Journey-videolla. Nappaa mut myöskin Instagramin puolella seurantaan ja mä haluaisin, että kommentoi joko tähän alle tai sitten mulle IG:ssä viestillä, että mistä sä haluaisit kuulla, mitä sä haluaisit, että mä kerron näillä Journey-videoilla tai ylipäätänsä, mistä sä haluaisit, että mä puhun liittyen tähän Journeyin tai tanssiin, niin ois aivan ihana kuulla.